Moi, mä oon Katja. Moro, mä oon Mika. Ja yhdessä me ollaan Kieliposkella blogi. Idea tähän vlogiin alun perin lähti siitä, kun me ostettiin paritalon puolikas puolivalmiina ja sitten alettiin alkaa dokumentoimaan sitä projektia, kun me rakennettiin sitä valmiiksi. Sitten kun ollaan menty eteenpäin, niin ollaan keksitty kaiken näköistä muuta kivaa. Käytin muun muassa mitä maassa pyöräilemässä, se on ehkä se uusi harrastus, mutta sitten tämä matkustaminen, niin kuin tänäänkin ollaan nyt Hämeenlinnassa, mutta sitten tulee kaikenlaista muutakin matka-aiheesta. Viime vuonna koronan takia ei päästy ulkomaille, mutta sitten kuitenkin lähdettiin Norjan Lofoteille viikoksi. Ja mitäs sitten vielä tänä kesänä? Ainakin jonkunnäköistä kotimaan matkailua, kun meillä on molemmilla 2 viikkoa lomaa. Ja isoimpana juttuna syksymällä me lähdetään 8 viikoksi Balille. Siitä tulee aivan huippureissu. Ei malta odottaa. Ja ota hei kanava seurantaa. Se on tärkeää. Jep. Hei hei.